myös kestää aika. Hei vaan ja tervehdys sinne. Nyt katsotaan, tuleeko meille sinne katsojia, että varmistetaan, että tulihan tämä live on vähän muuttunut siitä, kun viimeksi on pitänyt, niin ainakin näyttäisi tulla omassa kännykvässä pyörivän. Mutta tervehdys teille ja hauskaa torstai-iltaa. Minä olen Riikka Marttinen Erilaisten oppijoiden liitossa. Työskentelen erityisasiantuntijana ja sitten meillä tänään on täällä vieraana tai oikeastaan kokemusasiantuntijana Riku, moikka. Moi, mä oon Riku. Mä oon Riikan lapsi. Ei tässä ole mitään muuta. Joo. Eli Riku on meillä TET-harjoittelussa. Sä oot ollut nyt kohta 2 viikkoa meidän TETissä. Ja me puhuttiin, että voisi olla ihan hyvä jutella sellaisesta asiasta, mitä me ollaan aika paljon täällä kotona juteltu. Varsinkin viime keväänä, että miksi semmoinen avun pyytäminen on niin välillä vaikeaa. Mutta sehän on vaikeaa oikeastaan meille kaikille. Ja ainakin mitä me ollaan juteltu, niin eikö niin, että välillä se on teineille erityisen vaikeaa. Mutta sitten voi olla myös muita syitä, miksi se on vaikeaa. Ja Rikulla on sensorisen integraation häiriö. Haluaisitko sä, Riku, kertoa vähän, että mikä se oikein on? No siis, no se on vähän vaikea sanoa, se ei ole kaikille tietenkään sama. Mm. No mut ainakin mä voin kertoa sen, miten se vaikuttaa muuhun. Joo. Joten no siis, se vaikuttaa siihen, että no, mä en pysty keskittyä aina niin kuin kaikkeen. Se oli alaluokella, se oli paljon niinku, no, vaikeampaa ja pahempaa silloin. Mut nyt kun mä oon yläasteella, niin mulla ei ole niin paha kuin mulla oli niin kuin alaluokilla. Et alaluokilla mulla oli sellaisia tunteja, missä mä en vaan kyennyt niin kuin keskittyä tunneilla. Mm. Mä joudun lähteä ulos, mä joudun käyttää niin kuin apuvälineitä ja tämmösiä. Mun ei enää tarvii käyttää niitä onneksi. Mm. Et se vaikuttaa. Niin, siihen, että mä pystyn keskittyä, niin sit siihen, että ja sit mun keskittyminen herpaantuu. Joo. Ja eiks niin, että se mikä oli silloin ehkä lapsena erityisen vaikeeta, mikä ehkä välillä vieläkin voi olla, liittyy ääniin? No siis joo. Että mulla on tosi herkät, tai no ei nyt tosi, mutta vähän herkemmät korvat kuin normaalisti. Niin, sit kaikki. Mulla oli aikaisemmin mulla moottoripyörät, niin siitä mä sain minä kohtaistaan. Se oli tosi ärsyttävää, kun mulla on niin ohjeista, kun sattuu niin korviin. Ei enää, mutta kyllä semmoiset jotkut, esimerkiksi jos joku ambulanssi menee ohi. Sillä, siis kyllä mä sen kestän, jos mä tiedän, että sieltä tulee joku kova ääni, silloin mä oon valmistautunut. Mutta sitten jos mulla tulee yhtäkkiä joku ambulanssi tuolta, sit tulee se kova ääni ja sitten se on semmoisen. Mm. Minkälainen olo se tulee sit, kun se kova ääni on? Tuleeko sit semmonen taistele ja pakene, että... Ei, no siis vai? Sit tulee semmonen... Se on shokkitila, mut sit siitä tulee semmonen, että mitä yhtäkkiä tapahtuu. Niin. Et mitä nyt kävi ja onks nyt niinku kaikki ihan hyviä tämmönen. Niin, että vähän pelästyy. Niin, no niin, tietenkin pelästyy, kun yhtäkkiä tulee semmonen kova ääni. Niin. Mut niin. Joo. Sit se on vaan niinku vähän pahempi kuin muilla. Joskus mä huomaan, että susta tulee semmoinen aika ärtynyt ja semmoinen, että sä saatat tiuskiakin sitten. No että... siis joo, no se on vaan sitä, että sit siitä tulee vähän semmoinen ahdistuma olo. Mm, kyllä. Joo, mutta sensorisen integraatiohäiriö, niin sehän on aika semmoinen, se, niin kuin Riku sanoikin, että se voi näyttäytyä tosi monella tapaa. Että jollekin saattaa olla, että ei siedä kosketusta ollenkaan. Ja joku taas sitten hakeutuu, että sulla ehkä on ollut myös se, että et mitä levottomampi sä oot, varsinkin pienempänä. Niin, sitä enemmän mä hain semmoista kontaktia. Mm. Et sitten ehkä koulussa saattoi tulla jossain jonotustilanteissa. Että... Joo, mä rupesin et vähän sitten. Onneksi ei ole enää. Niin.
Mutta sitten taas jollakin se voi olla, että ei kestä sitä kosketusta kauheasti. Tai sitten joku on semmoinen, että saattaa olla vähän liikunnallisesti on ehkä haasteita, että voi olla ehkä vähän hankalaa jotkut liikuntatunnit, mutta sitten taas sun kohdalla niin liikunta on sulle ollut semmoinen tosi tärkeä ja semmoinen vahvuus oikeastaan. Mutta kyllä mä muistan, kun mä sun päiväkodista hain joskus, niin siellä sanottiin, että kun se koko ajan tekee noita kärrynpyöriä tai roikkuu pää alaspäin, ja se tavallaan liittyy ehkä siihen, että se oli se sun tapa hakea sitä rauhoittumista ja vähän niin kuin sen tyyppisiä. Mutta sensorisen integraatiohäiriö on tosi semmoinen, mistä ei ehkä hirveästi tiedetä tai tunnisteta. Ja välillä se on vähän myös haastava silleen, että vaikka tietäisi ja tunnistaisikin, niin miten meidän läheisten olisi hyvä toimia. Että kyllä meilläkin välillä on ollut semmoisia aika haastaviakin hetkiä, kun ei ole osannut lukea toista tai ei ole pystynyt sitten, vaikka sitä tietoakin on, niin sen takia olisi tosi tärkeää, että siitä puhuttaisiin. Mutta ei puhuta siitä ehkä sen enempää, että mä laitoin tonne meidän chattiin tuommoisen sityn, eli sinne on tullut kirjoitusvirhe, laitetaan uudestaan. Eli sensorisen integraation häiriöstä löytyy tuolta www.sity.fi-sivuilta lisätietoa ja voi käydä katsoa, mitä se sitten tarkoittaa. Mutta mä huomaan, että meillä on nyt 33 kuulijaa siellä ja jos teillä on kysymyksiä Rikulle, niin voitte laittaa niitä, me sitten myös vastaillaan tässä. Mutta nyt me ollaan vähän juteltu siitä sensorisen integraatiohäiriöstä ja mitä se on ja mitä se sulla näkyisi. Mutta sehän ei ollut meidän tämän illan aihe, vaan sä halusit puhua siitä, että miksi on vaikeaa pyytää apua. No, tästä nyt aloittaisi. Tietenkin avun pyytäminen on niin kuin ylipäätänsä vaikeaa, ei vaan mulle ja ei vaan ihmisille, joilla on sensorisen kielen. Mä en Se osaa on kauhean sanoa. vaikea Se sana. on, en Niin. mä ihan muista sitä, niin se on ihan kaikille hankalaa. Niin. Se on aikuisillekin On, hankalaa. on, on. Mullekin se on välillä ollut On, on. hankalaa. Se on ihan Ja sitten se totta. tietenkin niin kuin riippuu periaatteessa missä tilanteessa sä oot, missä sä oot ja keneltä sä joudut pyytämään sitä apua ja Sekin on. mistä sä joudut pyytämään sitä apua, tai silleen, niin kuin, mihin sä joudut pyytämään sitä Niin. apua. No jos otetaan vaikka eka nyt sitten koulu ja oppiminen, niin No. miten siellä koulussa sitten se avun pyytäminen? No siis, tietenkin se myös siitäkin riippuu, että millä luokalla ja millaisella luokalla sä oot. Koska alaluokilla on vähän enemmän semmoista, että siellä on kiusaamista. Varsinkin, no siis mullakin oli silleen, että mä kysyin, silleen mä en ihan ymmärtänyt tai mä en keskittynyt siihen, mitä se opettaja puhui. Sitten sieltä tulee semmoinen, että eikö sä nyt ymmärrä, onko se vähän tyhmää. Ja sitten siitä tulee semmoinen, tietenkin surullinen olo, koska sit se on semmoista, että no, miten nyt? Mä osaan, mutta sitten mä en halua kysyä. Tuliko ne kommentit varmaankin kavereilta, että No, en opettajilta ei kaveri, no varmaan. ei, en, ei, mutta Tarkensin opettaja, vain. joo, mutta Joo. niin kuin Niin. luokkalaisilta. Mutta no onneksi mulle ei ole enää yläluokalla ollut. Se on varmaan vähän semmoista, että kaikilla on, mielestä kaikki vaan ymmärtää vähän paremmin, että okay, nyt se ei vaan huomannut, että sillä on mitään väliä. Onko se myös, kun kaverit tuntee sut jo aika Niin, hyvin? ja sit meillä on varsinkin se on tosi hyvä, että meidän luokalla on semmoinen, että meillä on tosi hyvä niin kuin, suhde toiseen kanssa. Et meillä ei ole ollut enää kiusaamista varmaan vuoteen. Joo. Et meillä on semmoinen hyvä luokkahenki. Kyllä. Niin sit me, se on hyvä, kun meillä on silleen, että me autetaan kaikkia Joo. toisiaan. Mutta tämä on nyt silloin, kun te olette koulussa, eikö On. niin? Mutta Mut viime keväänä, kun oli sit, etäkoulu, niin, niin se ei ollutkaan helppo. se teki siitä paljon vaikeamman, koska tietenkin sä et ole enää sen opettajan kanssa samassa huoneessa. Joten se on paljon vaikeampi kysyä, koska sä joudut, en nyt sanoisi häiritsemään, Niin. mutta periaatteessa häiritsemään niiden vapaa-ajalla. Joo. Koska sä joudut kysyä, niin kuin laittaa niille sähköpostia tai viestiä. Ja sit tulee semmoinen fiilis, että mä nyt haluis, koska en mä halua niinku vaivata, mä haluu häiritä ja sit mä haluu niinku
näyttäytyy sille opettajalle, että mä oon vähän tyhmä tai tämmönen, että mä en osaa, ja sit se antaa mulle huonomman numeron. Tietenkin se ei ole totta, että se on, tietenkin se on parempi, ja sitten opettaja tykkää siitä, että kysyy mieluummin, kun ei kysy, niin sitten ei opi. Niin, kun mä just menisin sanoa, että onko se niinku vaikea luottaa siihen, koska kyllähän me ollaan niinku juteltu koulussa siitä, että sulla on nämä haasteet ja sulla on siellä se kirjattukin sinne ja että miten toimitaan. Mutta onko se sitten kuitenkin silleen, että siihen on jotenkin vaikea sit luottaa siihen, että opettajat muistaa sen ja ymmärtää, että mitä se tarkoittaa? No siis, no joissain tilanteissa on, mutta en mä usko, että näissä niinku, kun joutuu kysyä apua, koska puhuin mun kavereiden kanssa, niilläkin oli tosi vaikea kysyä. Koska se, ei sillä ole mitään väliä, onko sulla niinku Niin. oppimisvaikeuksia tai mitä tämmöistä. Se vaan on vaikea ylipäätänsä, koska niille kaikille muillekin tuli semmoinen fiilis, että en mä nyt halua vaivata niitä, että se on niinku, no, Niin. ei ole enää koulua. Ja sit siinäkin oli se, että sit siinä oli myös se, että ne vastaukset tuli aika myöhässä. Tietenkin se riippuu milloin sä kysyt, mutta jos sä nyt koulupäivän jälkeen, niin se vastaus tulee varmaan tosi myöhään illalla tai sit seuraavana päivänä. Niin, silloin kun puhutaan etäkoulusta. Niin. Ja olihan se varmaan myös niin, että se oli kaikille ihan uutta. Se oli opettajille Oli. uutta ja se oli teille uutta, eikä sitä oltu mitenkään harjoiteltu, että miten niitä käytetään. Ja eikö niin, että teilläkin oli kaksi eri alustaa, te käytitte Oli. Microsoftin 365 ja sitten Googlen palveluita, niin sitten siinäkin oli vielä, että mihin niitä tehtäviä tulee ja mihin vastataan ja varmaan siinä oli niin kuin monia kysymyksiä, mitkä oli semmoisia hankalia. Joo. Mutta mitä sä ajattelet, jos nyt mennään uudestaan etäopiskeluun, niin onko se noin helpompaa nyt? No siis joo, koska nyt mä oon periaatteessa, se oli paljon helpompaa sitten. Meillä oli vähän semmoinen, että meillä kesti pari kuukautta siinä, että kaikki rupesi tottua siihen etäopetukseen ja sitten me kaikki ruvettiin opettelemaan, miten niinku suhtautuu siihen. Ja musta tuntuu, että mun menisi paljon paremmin nyt, kun meillä oli se, oliks meillä 2-3 kuukautta sitä. Niin nyt mä tiedän niinku paremmin, että mitä jos tulee vaikeuksia, mitä mä teen. Ja nyt mä varmaan sit niinku uskallan kysyä Niin. ja näin. Mutta oliko se siinä etäopiskelussa myös sitten sen lisäksi, että oli vaikea pyytää apua, niin myös vähän vaikea sille itsenäisesti aloittaa niitä tehtäviä? No siis, se oli, tietenkin se oli vaikeeta, koska sä oot tottunut siihen, että sulla on niinku, periaatteessa sulla on joku, joka niinku valvoo sua ja sit se niinku, plus sä oot siellä luokkahuoneessa, sulla on niinku ihmisiä ympärillä, mutta sit yhtäkkiä sä oot vaan yksin kotona. Niin. Ja sit varmaan melkein jokaiselle tuli semmoinen fiilis, että mitä jos mä vaan skippaan tänne? Mitä jos mä en vaan tee näitä? Ei kukaan näe. Aivan varmasti tuli. Ja sit tietenkin varmaan, no mulla oli monta kertaa, kun meillä oli oppilaita joku puoli tuntia myöhässä, kun sieltä tuli. He tuli siellä puhelu, anteeksi, anteeksi, en mä muistanut, että mulla oli enää tunteja. Tämmöistä, että sit se niinku vaikuttaa tosi pahasti siihen, että niinku, et oppitunneille tullaan myöhässä. Ja sit siinä oli myös sekin, että mulki kävi montakin kertaa silleen, että mä tein jotain tehtäviä. Sitten mä en osannut, mä en uskaltanut pyytää apua, ja sit mä rupesin katsoa kännykkää, pelaamaan, katsomaan jotain videoita, tämmöstä. No miksi sä ajattelet, että sä teit niin, koska kyllähän sä tiesit, että tämä homma kuitenkin tulee vastaan jossain vaiheessa. No se oli varmaan sitä, se johtui varmaan siitäkin myös, että meillä oli niin vähän semmoisia niinku live-tunteja. Ja sitten meidän, no esimerkiksi meidän matikan kirja, niin se oli, mä en nyt sano surkea, mutta todella huono. Siinä oli ne, niinkun, ne ohjeistukset tosi huonoja, niistä oli sitten vaikea niinku opetella yksin. Joten sitten mä joudun vähän venailla, että ne live-tunnit tuli ja sitten niinku sieltä se rupesi opettaa se opettaja. Joo.
Tänne on tullut tämmöinen kysymys. Anne kysyy, että millaista tukea olet saanut koulussa? Sitten kun vaan muistaisi, kun se oli niitä alaluokan päiviä. No siis kyllä mä semmoista, että mä esim. Saan kuunnella musiikkia, joka on mulle tosi hyvä, koska mulla on silleen, sorry mä, niin se on semmoinen, kun luokassa on hälinää, niin sit mä kuulen sen, ja sit mä rupeen menee mukaan siihen. Ja sit se tietenkin vahingoittaa meidän keskittymistä koko luokan, koska siellä on hirveä hälinä. Joten sit kun kuuntelen musiikkia, mä pystyn keskittyä siihen, mitä mä teen. Plus mä en rupea häiritsemään ja mä en häirinny siitä puheesta. Niin. Sitten mä oon alaluokilla saanut sitä, että mä saan käydä, niin kuin lähteä luokasta ulos johonkin käytävälle, kävellä ehkä pari minuuttia sitten tulla takas. Ja sitten mulla oli semmoisia stressileluja jotain, mitä mä voin puristella ja kaikkea tämmöistä, jotka auttamaan keskittyä. Mut ei mulla, en mä tarvii enää niistä mitään, paitsi sit mä vaan kuuntelen musiikkia jollain tunneilla esimerkiksi matikasta tai jostain tuommoisessa. Joo. Ja sitten taisi olla avustaja silloin ihan ala-asteella, kun tulit ensimmäisellä, toisella ja kolmannen luokalla, niin oli mun mielestä, ei ollut semmoinen, että se olisi ollut vain sun avustaja, vaan luokassa oli joo, sitten. Siis, joo, siis no, apuope periaatteessa. Ja erityisope on välillä ollut kans sitten, että on jaettu vähän pienempiin ryhmiin teitä, eikö niin? On, on. Meillä oli silleen, niin kuin alaluokilla oli paljon sitä. On mä nykyäänkin mennyt sinne erityisopelle, mutta se on vaan sen takia, koska sitten mä pääsen semmoiseen pienempään tilaan työskentelemään, jos ei ole enää niin kuin paljon ihmisiä, joita mä pystyn keskittymään paljon paremmin niihin. Niin. Teillä on aika iso luokka, eikö se ole? On. No, meillä oli viime vuonna 25 tai 24, mutta meillä on tänä vuonna 22 tai 23, mutta pari lähtenyt. Joo. Mutta se on silti tosi paljon, että siellä on päälle 20 ihmistä luokissa ja sit se on vähän semmoinen, että siellä on aika paljon puhetta. Ja eikö niin, että muillakin on, että luokat löytyy muitakin, joilla on sitten joo, jotain muita? Joo, on meillä luokalla meillä joitain ihmisiä, joilla on ADHD ja tämmössä. Niin. No tässä oli vielä jatkokysymystä. Oletko jälkeenpäin miettinyt, että joku tietty tuki olisi ollut tarpeen tai avuksi? Koet sä, että nuo tukitoimet, mitä sä oot saanut, niin onko ne riittänyt vai olisitko kaivannut jotain toisenlaista tukea tai enemmän? No siis, se on nyt vähän vaikea sanoa. Ehkä silloin ekoiluokin, no okei, eka luokka oli tosi helppo. Vaikka mä en keskittynyt, niin oli tietenkin pluslaskuja, aakkosia ja tämmösiä. Niin. Kyllä musta tuntuu, että ykkösellä ja kakkosella mä olisin vielä ehkä vähän enemmän tarvinnut semmoista. En nyt sanoisi yksityisopetusta, mutta semmoista, että se ope olisi käynyt vähän mun kanssa. Niin. Ja että se olisi niin kuin vielä enemmän, vähän eristänyt mua siitä luokasta. Että olisi ollut pienryhmiä. Niin. Mutta silloin te taisitte olla siellä sivukoulussa. Me oltiin silloin siellä sivukoulussa. Niin siellä ei tainnut olla mahdollisuutta oikein. Että kyllähän me silloin ei, juteltiin, ei, että siellä oli... Siellä oli kaksi luokkaa, siellä oli ykkös- ja kakkosluokkaa. Et sit mä muistan, että jotain semmoista kopperoa me mietittiin, että voisiko sinne välillä mennä sit lukea jotain akuankkaa, mutta en mä sit tiedä, menikö se koskaan. Että, ei, että... Me, ei me tehty sitä. Niin. Mutta ehkä mä ajattelen äitinä, niin me kaikki tiedetään, mikä se koulujen arki on. Ja sitten ehkä, että just ne sun haasteet, niin nehän ei suoranaisesti siihen opiskeluun, että sulla on aika hyvät niinku taidot ja sä oot aika taitava, fiksu kundi, joka osaa niinku hommat, mutta ehkä se haaste tulee siinä keskittymisessä. Yeah. Ja siinä ehkä sit opettajilla välillä vähän loppuu ehkä aika kesken tai kun on monta siinä, jotka tarvii. Ja sit jos on se luokkatilanne on semmoinen tai luokkaympäristö on semmoinen, että siinä on paljon niitä häiritseviä tekijöitä, niin onhan se varmaan semmoinen vähän haastavampi. Et jos olisi semmoinen ihannetilanne, niin varmaan silloin kouluympäristö olisi vähän erilainen, että siellä olisi erilaisia tiloja ja olisi mahdollisuus mennä ja ehkä, että ne ryhmät olisi pienempiä. Koetko, että siitä olisi apua, jos olisi pienemmät ryhmät? No en usko, että enää, koska ei mulla ole enää niin kuin pahoja kuin ennen. Joo. Kyllä mä nyt niin kuin pystyn keskittymään niin kuin suurissa tai niin kuin koko luokan tunneilla ilman, että mä lähden mihinkään pienempään, mutta se vaan helpottaa se pienempään luokkaan lähteminen. Kyllä.
Nyt ollaan juteltu aika paljon koulusta, mutta miten sitten kotielämä? Onko kotona helppo pyytää apua? No, joo. Tietenkin, no, tietenkin riippuu mistä, mutta no, kyllä mä nyt sun pystyn periaatteessa mistä vaan kysymään. En mä kyllä kauheasti kysele mistä kyllä. Mä. Ei se ole sitä, että mä uskallan, mä vaan jaksan. Mä mieluummin katso jostain netistä tai jotain tuommoista. Jotain matikan tehtäviä. Niin. Ja sittenhän se kohta alkaa olla vähän niin, että en mä tiedä, osaanko mä kaikesta enää auttaakaan sua. Niin. Mutta jos miettii koulua, mutta entäs sitten niin kuin muuten, että jos on joku tosi vaikea tilanne No tai siis, kavereiden kanssa jotain tai muuta, niin onko se helppoa sitten pyytää apua? Mutta jos on niin kuin jotenkin tosi hankala joku asia. kyllä mä nyt uskon, että kavereilta, koska no, en nyt usko, että kukaan olisi kavereita semmoisten ihmisten kanssa, johon ne ei luota ja ei haluaisi, niin kuin, ei uskaltaisi pyytää apua, koska no, ainakin mun mielestä kaveri on semmoinen, johon voi luottaa ja jolta sä voit kysyä mitä vaan. Ja tämmönen. Et kavereiden kanssa se ei ole hankala se avun Ei, mutta sitten pyytäminen. tietenkin niinku esim. Jotkut julkiset paikat, jos joutuu pyytämään jotain apua niinku johonkin reitteihin. No tietenkin me ollaan Suomessa, ei puolet varmaan vastaa sulle, mutta Niin, että onko se, niinku, se mikä on hankalaa, että jos joutuisi pyytämään joltain tuntemattomalta ihmiseltä apua? no itse asiassa mulla on kyllä semmonen, että mä mieluummin kyllä puhun, tai siis niin kuin kysyn tuntemattomalta, koska sä et tietenkään tunne niitä. Etkä sä varmaan tuu ikinä enää näkee niitä, niin ei se haittaa, jos sä nyt niin kuin, ainakaan mulle. Niin, jos se rupeaa ajattelemaan mua tyhmän, mitä sitten, mä tunnen sitä. Mutta onko se semmoinen asia, mitä sun on pitänyt harjoitella, koska mä ajattelin, että silloin kun sä olit pienempi, niin sulla No oli siis, tosi vaikeeta, jos tuli vieraita ihmisiä tai jotenkin se no jännitti. mä olin siis niinku, no ainakin se mitä mä huomasin pikkusen, mä olin niin, mä en tiedä miksi, mutta mä olen saamarin ujo. Mä en tiedä mistä se johtui, mutta no se varmaan oli myös sekin, että mä vaan tykännyt olla niinku hirveissä ihmisporukoissa. Niin. Koska se johtui siitä, että mulla oli, no siis niin, se jos on paljon ääniä, niin sitten tulee semmoinen ahdistunut olo. Niin mä muistan, että monta kertaa jossain meidän sukujuhlissakin, niin vaikka ne on tuttuja ihmisiä, mutta kun pienessä tilassa on paljon ihmisiä, jotka Niin. kaikki puhuu samaan aikaan, niin mä muistan jossain juhlissa se jopa huusit, että lopettakaa, että eikö voi puhua vain yksi kerrallaan, että onko se sitten vaikea No kun se on semmonen, että täältä tulee yksi ääni, täältä tulee toinen ääni, täältä tulee kolmas. Ja sitten kaikki tulee samaan aikaan. Sit sä et pysty enää miettimään mitään, koska kuulet koko ajan puhumista. Ja sit siitä tulee semmoinen hirveä kaos. Kun sä yrität keskittyä siihen, jos sä puhut toiselle, sä yrität keskittyä siihen, mutta sit sä et pysty, kun sä kuulet kaikki muut. Niin. Ja sit siitä tulee semmoinen, että mä haluun pois täältä äkkiä, koska nyt tulee hirveä ahdistunut olo. Niin, kyllä. Mutta sitten se on jännä, että miten se ympäristö vaikuttaa, koska mä muistan, Niin. kun sä aloit pelaamaan ensin koripalloa ja sitten jalkapalloa ja sitten mä vähän mietin, että no mitenhän tästä tulee, kun varsinkin koripallo, kun oltiin siellä salissa ja siellä oli paljon ääniä ja pillivihellyksiä ja mä ajattelin, että eihän tästä nyt mitään tule, mutta ei se siellä sitten haitannutkaan. No ei, koska sitten osaan keskittyä siihen koripallon pelaamiseen. Koska no, mä en tiedä miksi, mutta aina kun mä teen jotain niin kuin fyysisesti, jos mä niin kuin pelaan futista, koripalloa ja tämmöistä, niin ne ei enää niin kuin silleen vaikuta niin paljon, koska sitten mä keskityn siihen. Mitä sä teet? Niin. Liittyykö se myös vähän semmoiseen motivaatioon, että se on Joo, jotain, niin. mistä tykkää ja mistä saa No niitä siis mulla on onnistumisia? silleen, että no tietenkin mä tykkään tehdä paljon enemmän semmoisia asioita, missä mä oon paljon parempi. Mutta sitten kun pitäisi tehdä jotain sellaista, mitä ei ole ehkä tehnyt aikaisemmin tai tietää, että mä en ole ehkä tässä kauhean hyvä, niin niistä taitaa olla vähän isompi kynnys sitten. Joo. No, kuten me puhuttiin siitä, että jos mä en osaa jotain tehtävää, niin sitten mä en pelaa puhelimella Niin. tältä tuommoista. Niin, Et joo. sitten jotenkin luovuttaa sen sitten, vai onko se, että niinku Niin. ajattelee, että mä teen tämän myöhemmin, että ei nappaa No nyt. siis,
No sit se on vähän kans niinku koulussa. Koulussahan opet sanoo niinku, että tän kokeissa, että jos sä et nyt osaa tätä, niin teen ne helpot eka ja sit keskity siihen vaikeampaan myöhemmin. Ja sit siitä tulee semmonen fiilis, että no, tämähän on ihan tyhmää. Vois, niin. Koska, no siis mä, totta kai, se on niinku todella hyvä, koska tietenkin sä saat helpommat tehtyä nopeammin, joten sillä sä saat Enemmän tehtyä, aikaisin. niin, Mutta no. luuleeko, että voisiko sulle auttaakin se, että tekisi eka sen vaikean ja sitten tekisi No, nopeammin ne koska helpot? mulla on semmonen, tietenkään mä en tiedä onko kaikilla semmonen, mutta mulla on semmonen, että mitä vaikeampia mä saan tehtyä, niin sitä niinku paremmin, totta kai sitä paremmin, Palkitseeko se niinku? niin se palkitsee. Ja sit siitä tulee semmoinen fiilis, että mitä ihmettä, mä osaan näitä, että mä olisi itsekään uskonut. Niin. Tulee vähän sellainen ylpeäksi, Niin. että jes. Jos teillä on hei kysymyksiä Rikulle, niin te voitte laittaa tonne. Ehditään ottaa vielä tässä vähän ennen kuin lopetellaan, mutta mitä sä ajattelet, että mikä sua on niinku auttanut sitten? Että mitä, että jos nyt tuolla katsoo joku vanhempi tai joku nuori tai ja jolla on sit myös niinku vaikeuksia siinä avun pyytämisessä, niin onko sinulla jotain vinkkejä heille, mitä voisi antaa? No, varmaan samaan aikaan helpoin, tyhmin ja simppelein vastaus on kysy. Kysy. Niin. Ei siinä ole mitään pahaa. Kysyminen on, se on niinku hyvä asia. Koska, varsinkin koulussa, koska sit se opettaja tietenkin näkee, että okei, tää ei nyt osaa, mutta se haluaa osata. Ja se haluu ymmärtää tämän. Niin. Mutta onko se sitten vähän niin kuin sullakin, että sitä pitää vähän harjoitella? Että se ei tule, vaikka Joo, sä tiedät, että se mun on pitää siis. kysyä. Mutta miten sitä voisi harjoitella? No sitä nyt on vähän vaikea harjoitella tietenkin. Sä nyt voi simuloida sitä tietenkin niin kuin kokonaan. No miksi ajattelet, että sä oot oppinut nyt sitten? Että onko se semmoinen, mikä on sitten ajan myötä tullut vai? Se on siitä, että sä rupesit pakottamaan, että nyt sä kysyt siitä. Et siellä oli se vanhempien tuki, jotka niin Niin. kuin sanoi, että nyt ei No, auta muu kuin vaan en kysy. nyt tiedä tuki, mutta. Et se tapa, millä äiti sen teki, ei ollut kauhean tukeva, vaan se oli Ei. enemmän vaativa, näinkö? Eli Ei. varmaan sitten niinku tarvii myös sitten sitä vanhempien tukea ja ehkä välillä vähän vaatimistakin, että varmaan sitä välillä yrittää sille hyvällä ja sitten välillä vähän niinku sitten kovemmallakin No se on vaatimuksella. periaatteessa sama asia, kun sä olisit jossain. No mä nyt sanotaan, jos se on superpaikassa, sit sä et uskalla hyppää jostain korkeasta paikasta. Sit kun sä hyppäät, sit sä oot siellä, aah, tää on ihan Niin. kivaa. Ei tässä ole mitään pahaa. Joo. Täällä tuli Heli kysyä, että onko nämä äsipulmat vaikuttanut sun kaverisuhteisiin? No siis. Okei, Siri. Niin. Se on vähän vaikea sanoa, koska silloin alaluokilla. No siis joo ja ei, koska yläluokilla ei, koska mulla ei ole enää semmoista niin pahaa, mutta alaluokilla kyllä, koska mulla oli se, että mä tönin ja vähän kiusaa ja härnää ja semmoista. Niin joo, koska sit. No ei ne nyt silleen, ei ne ollut kaverisuhteita, mutta sit luokkalaiset rupes olemaan silleen, sit ihan sika ärsyttävää, että älä töni mua koko ajan. Mut tietenkin mulla oli niinku silloin jo kavereita silleen. Se on vähän vaikea vastaus tää, koska ei ne ollut mun kavereita, mutta ne oli silti mun Niin. luokkalaisia. Mä mietin, että Mut joo. jos mä näin ajattelen äitinä, niin sullahan on ollut osa kavereista semmosia, että te olette ollut ihan sieltä tarhasta asti, niin kuin tosi pienestä, jotka on tunteneet sut aina. Ja ne on myös ehkä tottunut siihen, että On. miten sun kanssa on helppo olla, miten hommat toimii.
Ja toisaalta sä oot tottunut heidän kanssaan. Et sulla on ollut semmoinen onni, että sä oot niinku, sulla on edelleenkin luokkakavereina sellaisia kavereita, joiden kanssa sä oot niinku tuolla päiväkodissa lähtien ollut. Että onko ne sitten ne haasteet liittynyt vähän sitten semmoisiin, kun on tullut, mä muistan seiskalla, kun tuli aika paljon uusia. Niin sitten ehkä siinä tuli vähän semmoista, että kun ne ei oikein tuntenut sua ja sitten ne saattoi ihmetellä, että miksi sä toimit jollain tavalla ja sitten ne saattoi tulla vähän härkkimään, että jos sä vetäydyit, kun se tilanne oli vähän kuormittava, niin sitten ne saattoi tulla siihen, mitä sä oot täällä, kyselee vähän silleen ehkä. Niin, mutta miten sitten näiden uuden kavereiden kanssa, niin kerroitko sä sitten heille, että mistä on kyse? Mitä sä ajattelet siitä, että kannattaako kertoa, että jos on tällaisia haasteita? Mä en tiedä, onko kertonut. Musta tuntuu, että ne on vaan tottunut siihen. Niin. Ei se, ei niinku, no mä en tiedä tarviiks mulla edes kertoa, koska no se voi, ku ei sillä ole mitään väliä, koska se on periaatteessa kuitenkin selityksiä. Et ne niinku, mulla on kuitenkin silleen, että ne on mun kavereita, jos ne hyväksyy mut semmosena, minkälaisen mä oon. Joten ei sillä ole mitään väliä. Niin. Mut joo, kyllä mä oon niinku joillekin ihmisille kertonut. Joo. Ja onko se vähän niin, että joidenkin kanssa sitten on vähän hankalampi ollut oppia tulee toimeen, että sitten on vaan niinku ehkä vältellyt niitä kavereita? No joo, no silloin alaluokilla. Mutta ei mulla enää sillä. Joo. Täällä oli, hei, nyt tuli kommentteja aika paljonkin. Eli täällä on sanottu, että mielellä olisin kuunnellut loppuun, että pakko poistua, tsemppiä Rikulle. Täällä on yksi Kati, joka kanssa sä oot viettänyt aikaa. Tsemppiä nuoren miehen ajatuksella. Kati oli sun toimintaterapeutti joskus aikoinaan, muistaakseni, kun käytiin tuolla Malmilla. En. No, Mä oon pahoillut, mä en muista. et sä muista, kun siellä oli se flengaus, että teitte noita korvapuustejakin, mutta Katille terkkuja. Mut Susanna on täällä kysynyt, että miten opettaja voisi huomioida oppilasta, joka tarvitsee apua, mutta ei osaa tai uskalla pyytää. Meillä on ensi viikolla palaveri aiheesta koulussa. Poika häärää tunnilla muita asioita, kun ei tiedä mitä pitäisi ja opettaja ei huomioi. Miten se opettaja voisi tehdä sen eteen? Että mitä sä ajattelet? Onko sulla vinkkiä? Oletko sama kysy? Mulla meni sen vähän ohi. Sano Joo, kerroks uudestaan. mä Vai, uudestaan, joo, tai no siis, että joo. miten opettaja voisi huomioida oppilasta, joka tarvitsee apua, mutta Joo. ei uskalla tai pyytää, ei uskalla pyytää sitä apua, niin mitä se opettaja voisi tehdä? No opettaja voisi mennä sinne. No niin, sen oppilaan viereen silleen tarvitsee apua. Niin kuin ihan niin kuin rauhallisesti. Koska sit jos se on vähänkin semmoinen, että eikö sä osaa. Sit siitä tulee tietenkin semmoinen hirveä. Eli se asenne on tosi Asenne tärkeä on tosi kyllä. tärkeä. Sit semmoinen niin kuin, niin, se asenne on todella tärkeä. Varmaan mennä kysyä sinne, että hei, tarvitsä apua. Mitä sä ajattelet, että onko se hyvä, että se tehdäänkö se siinä luokkatilanteessa, kun on muitakin, vai onko se parempi, että juttelisi vaikka kahdestaan sen pojan kanssa, että mitkä on ne tavat, mitä se poika haluaa? No tietenkin se riippuu ihmisestä, mutta no mä en, mun mielestä se on silti kuitenkin parempi niin kuin kahdestaan, koska sit jos sä oot siellä luokkatilassa, siellä on silti se pieni riski, että ei kattokaa, toi puhuu tuolle opelle vähän tyhmä, ja sit tulee semmoinen. Se niin kuin tuottaa hämmennystä siellä luokassa. Voisiko se olla hyvä sopi opettajan kanssa, että on joku merkki, vaikka, että jos se ei sit uskalla pyytää, niin voisi jotenkin ilmaista opelle muuten, että nyt mä tarviin vähän jeesiä, opettaja Joo, voisi no tulla. siis munkin oli alaluokilla silleen, että no, en mä nyt usko, että kaikki uskaltaisi, mutta mä vaan olen silleen, että opi saan mä käydä niin kuin käytävällä kävelemässä. Joo, niin se auttoi. Joo. Mutta joo, varmaan se opettaja, ehkä opettajan kanssa jutella, että mitkä olisi ne tavat, että mitkä tuntuu sitten sekä lapsesta että opettajalle semmoinen tapa, että miten voisi sen ilmaista. No sitten täällä on 12-vuotias poika, joka haluaa kysyä, että onko opettajat olleet tsemppaavia sua kohtaan? No nyt sanoisin,
Se on vähän silleen riippuu opettajasta, koska jotkut, tietenkin mulla on joitain opettajia, jotka ei tiedä tai tietää, mutta ei niin huomaa tai silleen huomioi sitä. Mut mulla oli alaluokilla silleen, että opettajat oli silleen, hei hyvä, että niinku, et keskityt paljon paremmin. Ja siis on mulla vieläkin joitain niinku opettajia, jotka tekee silleen ja tsemppaa mua, mut mulla ei oo enää niin semmonen, että koska mulla oli alaluokilla silleen, että mulla oli niinku päivät vaihteli tosi paljon, että jonain päivänä mä en vaan niinku kyennyt keskittyä ja jonain päivänä mulla meni tosi hyvin. Niin, se on ihan Mut totta. mulla ei ole enää sillä. Niin. Mutta onko se niin kuin, että opettajien pitäisi muistaa antaa tosi paljon sitä positiivista palautetta, että Joo, se on joo, tosi joo. No tärkeä. siis on, koska no mut siinä on kaksi puolta, koska se on todella tärkeää, koska sit tulee semmoinen fiilis, että mun mielestä tämä meni tosi hyvin, mutta eikö toi opettaja luule, että menikö mulla sittenkin huonosti? Että oliko mun pitänyt tehdä parempaa? Kaipaa vähän vahvistusta Niin, siihen, niin, niin. että nyt meni nappi homma. Tai nyt tänään sujuu hyvin. Joo. Sitten on sanottu, että tosi avoimesti kerrot, pärjäät tällä asenteella pitkään. Kiitos jakamisesta. Sitten on, hei Riku, meillä on 20-vuotias Asperger, jolle on vaikea arjen hallinta. Esim. Kaikki aika, vapaa-aika menee tietokonepeleihin, jolloin ruokailu, ulkoilu ja niin edelleen ei toteudu. Mutta lähtee töihin ja on nyt armeijassa, jossa rakastaa kuria, rutiineja ja järjestystä. Meitä vanhempia mietityttää, miksi hän ei sitten itse voi pitää arjesta kiinni. No. Tämä on aika tuttu teema meillekin, vaikka On. tiedetään, niin No miksi se siis. pelaaminen on niin semmoista, että siihen se kaikki No muu siis mulla on unohtuu? aika hyvä vastaus tähän, koska ainakin mulla on silleen, että kotona on tottunut vähän siihen, että niinku, et voi vähän sluivailla ja ei tarvi mennä niin. Mutta sitten esim. Jossain armeijassa, jossain muissa, jos sä et tunne niitä ihmisiä, sit siitä tulee semmonen vähän niin periaatteessa pelottava. Sellainen sosiaalinen paine vähän, että On. Ja sit mäkin tykkään siitä, että mulla on semmonen rutiini. Ja semmonen, että mä en päätä sitä, mitä mä teen. Tai silleen niinku periaatteessa. Että mulla on aikataulut. Että niinku nyt mä teen tätä, nyt mä teen tätä, nyt mä teen tätä. Että sitä on vaikea itsekseen pitää kiinni siitä, että On, olisi on. semmoinen Siis itsekuri. se on vaikea silleen, että niin, se on, no sen takia koulussakin on paljon helpompi. Se on just se koulussa ja etäkoulussa, se on se ero. Että koulussa sulla on ihmisiä, jotka tarkkailee sitä, että sä teet ja sen niin kun, Niin. aikataulujen mukaan, toisin kuin kotona. Niin. Kotona sä voit olla välkät pelaamassa koneella, sä voit vähän myöhästyä, eikä se ole niin paha. Sä voit nukkua paljon pidempään, toisin kuin koulussa. Niin. Eli se auttaa, että on ne rutiinit. Mut, On. ja nythän ne vielä on, mutta sitten tavallaan kun koulu on ohi, niin sitten se on varmaan se asia, mitä pitää ruveta harjoitteleekin, koska sitten taas kun menee Joo. töihin ja muuhun, niin. Mutta se pelaaminen, niin haluatko siitä sanoa jotain vielä, että onko se pelaaminen, vaikka mekin siitä väliin riidellään ja keskustellaan ja No välillä, siis. mutta mitä pelit sulle merkitsee? No, ensinnäkin. Pelaaminen on kivaa. Pelaamisesta oppii. Siellä tapaa uusia ihmisiä. Sieltä, no, oppimisesta siellä oppii uusia kieliä. Sieltä oppii, niin kuin, oppii niin kuin keskustelemaan muiden ihmisten kanssa. Se on paljon helpompaa, koska te olette periaatteessa anonyymejä toisillaan. Ja sitten se on myös se, että se auttaa siihen. Siinä on todella helppo niin kuin paeta kaikkea huonoa, koska pelaamiseen, no se on videopeleihin, jalkapalloon, urheiluun, niin niihin on todella helppo niin kuin kadota. Ja silleen, niin kuin, että mun menee nyt huonosti, mä haluan mennä pelaamaan. Koska sitten kaikki unohtuu, koska sä keskityt siihen yhteen asiaan. Sen takia kaikki ruokailut, nukkumaanmenot on todella paljon vaikeampaa,
Koska sit sä et huomaa, koska sä aloitat pelaa, se tuntuu Mm. siltä, että 2 minuuttia on mennyt, oho, 3 tuntia. Mm. Koska sä keskityt siihen. Onko se siellä, että sieltä saa myös niitä onnistumisia ja siellä on ne kaverit? Joo. Mutta sitten varmaan siihenkin pitää harjoitella, että löytyy ne keinot, koska sitten sekin on vähän huono homma, jos Niin, pelaa liikaa. se on... Eikä siitä tule itse asiassa hyvä olokaa sitten, että jos on Ei, pelannut. koska jos pelaa liikaa, sulle tulee nälkä, sä et pysty enää keskittyä siihen peliin niin hyvin, sä rupeat häviä, sulle tulee ärsyntynyt olo, sitä rupeat raivoa. Sit sä tulee esim. Jos äiti tulee, nyt ruoka on valmis, tuutko, ja sit sä räyhäät sillä tiuskit tällä. Vaikka se ei vanhempi tai se, kuka ikinä tuleekaan, niin ei tehnyt sulle mitään. Ja sitten siitäkin varmaan tulee aika huono fiilis, että se vielä niinku Niin, kerryttää sit itselleenkin. tietenkin. Niin. Ja sitten siitä on vaikea. Joo. Ollaankin jo itse asiassa 10 minuuttia yli Ei ajalle se ja vähän haittaa. eksyttiin pelaamiseenkin, mutta sitten täällä on sanottu, että kiitos Riku, autat varmasti monia muita, sillä kuvaat siitä ja miten se vaikuttaa sinuun ja oppimiseen. Kaikkea hyvää sinulle elämässäsi eteenpäin. Kiitos. Kiitos Riku, autat ymmärtämään kaikkea hyvää. Haluaisitko tähän loppuun jo sanoa jotain semmoisia rohkaisevia sanoja, että jos siellä on nyt joku kuuntelemassa, jolla on tällä hetkellä hankalaa, että sä oot nyt ehkä löytänyt niitä juttuja, mitkä auttaa sua, niin onko sulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa semmoiselle, jolla on vähän huonompi hetki just nyt? No siis varmaan yksi silleen tärkeimmistä asioista, mitä on eniten auttanut, on se, että mulla on ollut ihmisiä, joille mä voin puhua siitä, miltä musta tuntuu. Ja silleen sekin auttaa todella, todella paljon, koska sitten ne ymmärtää sitä, että okei, sä et voi sille niin paljon, koska tietenkin sitä voi käyttää todella helposti tekosyynä. Mutta se silti auttaa, koska sit sä voit puhua ihmisille ja sit ne ymmärtää sua. Toisin kuin koulussa ja tämmöisissä, missä ihmiset ei saata ymmärtää, koska ne ei tiedä. Että olisi tärkeää, että olisi ihmisiä, jotka tietää ja tuntee ja ymmärtää sen, että mitä haasteet on, niin sitten. Mutta ehkä se tärkein on se, että puhuu jollekin, ettei jää yksin niiden ikävien ajatusten kanssa. Kyllä. Joo, sinne tuli kysymys, näkeekö tämän kokonaisuudessaan, niin kyllä tämä on täällä Erilaisten oppijoiden liiton Facebookissa ja tästä jää tallenne sinne sitten. Mutta joo, kiitoksia Riku. Oli tosi kiva jutella sun kanssa ja sait tuolla kivoja kysymyksiä. Tuli kiitos teille katsojille ja Rikulla tosiaan huomenna on viimeinen päivä tettiä, mutta jos Ehkä en tulee, pääse. niin tässä tuli tämmöinen pieni karanteeniuhka, kun on kaverilla tullut positiivinen korona. Tulos ja toivotaan, no odotellaan ohjeita, ei vielä huolestuta, mutta tämän tallenteen tosiaan voi katsoa sieltä liiton Facebook-sivuilta ja sitten jos tulee jotain kysymyksiä, niin sitten voi laittaa, mä voin laittaa tänne mun sähköpostin, niin voi sitten vielä, jos jälkeenpäin katsoo ja haluaa jotain kysyä, niin voi olla yhteydessä. Eli riikka.marttinen ja sitten @eoliitto. Mutta ehkä vanhemmille sanoisin, että se, että jaksaa ymmärtää ja sitten silloin kun ei jaksa ymmärtää, niin sitten vaan hengittelee ja sitten taas uudelleen yritetään ymmärtää. Ja ehkä se keskustelu, että on meilläkin ollut, meillä on tosi hyviä aikoja ja sitten meillä välillä on semmoisia aikoja, että asiat on vaikeampi ja sitten sitä miettii, että no miksi tämä on taas vaikeaa. Mutta se vähän niin kuin kuuluu, että ehkä sen hyväksyminen, että mä en yritä muuttaa sua joksikin sellaiseksi, mitä sä et ole, että sä oot ihana sellaisena. Ja ehkä sen mä haluaisin vielä tähän loppuun sanoa, että me ollaan nyt puhuttu siitä, miten vaikeita asiat on esimerkiksi ollut koulussa tai välillä kotonakin. Mutta sittenhän se positiivinen ja vahvuus, niin kerropa vähän jalkapallosta. Eli ne samat haasteet, mitkä koulussa on, niin itse asiassa jalkapallossahan ne on semmoinen sun voimavara ja No, vahvuus. koska mä reagoin aika nopeasti siihen puhumiseen ja asioihin siellä hälinää koulussa, niin se auttaa mua tosi paljon futiksessa, koska mä oon maalivahti, joten mä pystyn reagoimaan aika nopeasti vetoihin ja tämmöisiin.
Ja sitten varmaan sekin, että siellä tulee paljon sitä Kontaktia. kontaktia, niin se ei kyllä sua yhtään haittaa. Joskus se varmaan tuntuu hyvältäkin. Et ehkä senkin ymmärtäminen, että asiat voi jossain kohtaa olla vaikeita jossain ympäristössä, mutta sitten jossain toisessa ympäristössä ne voikin olla semmoinen iso vahvuus Tuli ja lisää hyvä puoli. kontakteja. No, tähän on laitettu, että kiitos, kiitelty sua, kiitos ja sitten tsemppiä ja oli mielenkiintoista ja hyvää keskustelua ja tsempit Rikulle. Mutta nyt me toivotetaan mukavaa iltaa sinne ja tota noin, niin puhukaa toisillenne. Se oli varmaan se meidän viesti. Moikka!